Joo, päivää vaan tältä sairastuvalta. Pikkuhiljaa tässä aletaan niinku toipumaan. Ainut, että ääni on vaan vähän hukassa ja maku- ja hajuaisti. Ollut tuossa eilisestä, tai eilisaamuna vielä. Kahvi maistu kahville, mutta puolen päivän jälkeen aloin ruokaa tekemään siinä. Sipulia piliko sitten tuohon kastikkeeseen. Ihmettelimme, että no onpa ootto, että kun tämä on niin, ei niin kuin isosti tuoksaha tämä sipuli. Vesi valuu silmistä. No en sen kummemmin ajatellut sitä hommaa siinä. Siinä ja tein sen kastikkeen ja söin ja panin siihen niin kuin chiliä sitten sekkaan vähän siihen kastikkeeseen. Rupesin vaan polttelemaan suussa ja minä mietin, että on jännä, että ei, niin kuin, ei mikään suola eikä pippuri tai tuommoinen tuoksahas siinä. Tämä maistus siinä kastikkeessa. Sitten hoksin minä, että tämä on tämä korona semmoinen, että sehän saattaa viiä makuun ja hajuun asti vähäksi aikaa. No niin, ja siinä kävi sitten loppupelissä. Ei se minä sitten pyykäsi ja työkamppeita ja sitten panin noita huuhteluainetta siihen tietenkin sekkaan. Laitan kuivumaan pyykkiin, mutta no kun ei se sekkä tuoksu kyllä se huuhteluaine. Haistelin, mutta ei nämä haise. Sitten minä otin ihan tuttuja tuoksuja, niin kuin deodoranttia ja hajuvettä ja mitä minä kaikki. Kahvipurkistakin otin ihan pikkusnifferit siinä. Niin, ei mikään haissu. On tämä jotenkin vähän semmoista outoa. Outoa, että kun tietää miltä mikäkin haisee ja maistuu, siltikään ne ei maistu ja haise. Vähän semmoinen koominen olo. Tänä aamuna niin kahvi oli vain, että niin kuin vettä olisi juonut. Ei mitään makua ollut. Vaan sillä, että ei ole enää. Ei ole keuhkot kipiäni. Muuta ja no mitään sitä isompaa äkeistä alkaa tekemään. Minä menen sitten tämän kelekan alan pesemään tuossa. Kesätalolle laittamaan vai ei. Ei kehtää alkaa ainakaan venkaslatraamaan. Viisaan kun pysyttelee kuivilla eikä ala rehkimään. Hengästyä ei kestä kyllä yhtään, se on ihan satavarma asia, että se alkaa niin henki tarveen käymään. Joo, siinä tuossa parkkasin sitä tietokoneita läpi. Sieltä löytyy kehtaa vain. Ja muistaa noita pilvitallennustilojen salasanoja ja penkkoja. Uudelleen salasanoja katella niihin tai niin laittaa. Ja aina niitä löytyy joku video lisää uusi. Nyt löytyy sieltä 14 vuodelta. Se oli siinä Longasjoen sahalle, Sööträn sahalle purin 6 tukkia. Mä olin silloin, mitähän se olisi, olisinkaan 2 viikkoa ajan sähköohjatulla nosturilla silloin. Niin kuvasin sen, mikä oli ollut se Nokian puhelin mulla silloin. Kuvan laatuhan ei ole mikään HD-tasoinen, mutta kyllä siitä selvä saapi. On se vähän semmonen mukava katsella vanhoja vilimejä. Se oli maaliskuulta 15. maaliskuuta 2014 oli kuvattu se vilimi. Ja niin, minäpä laitan sen tähän. Se ei hirmu pitkä video oo.
No niin, siinäpä sitä tuli tuota V-kraanilla huiskattu. Täällä on joku Landbrugin jätkä lähtenyt tuota lavetin kanssa liikenteessä. Joo, siinä tosiaan. Kuusi tukkeja nakkelisi kenttään. Ja sitten minä laitan tähän semmoisen kuvaa siitä pinolapusta, mikä sitten laitetaan, mikä on nyt vielä tänä päivänäkin käytäntö. No se ei se kuvanlappu, se keltainen lappu, niin se ei ole siitä kuormasta, kun se on jostain, en tiedä mistä se on. Mutta tuota, niin täällähän kun mennään sahalle, niin no se Tervolan hommahan näkyy silloin siinä yhdessä kuusi tukki Turkun videossa, mutta täällä Ruotsin puolella kun me mennään sahalle ja niin kuorma on lähetetty sahalle tietokoneelle, mennään kortilla kirjautaan sinne sisään, sieltä sitten valikoi ja niin se tulostaa se tietokone sitten vain semmoisen kolme kappaletta semmoisia aina yhdelle erälle. Tulee aina kolme semmoista keltaista lappua, mihin tulee vastaanottotodistuksen neljä viimeistä numeroa. Niin se on vaan se keltainen lätkä niitataan purettuihin puihin ja mielellään vielä oikean erän kohdalla, jos on useamman erän kuorma. Pyöräkonemies vaan kahtoo. Neljä numeroa huutaa puhelimella tuonne mittakoppiin ja
Ne on sillä tietokoneella, kato yllällä, kun me ollaan kirjaavuttu sisälle, niin ne on ne kirjat, kuormat on tavallaan niin kirjattu sinne sisälle. Niin se vaan naputtelee ne 4 viimeistä numeroa tietokoneelle ja se löytyy se meidän kuorma sieltä järjestelmästä. Ja sitten se alkaa lajittelemaan sitä. Niin ei tarvitse tuota kirjoitella mitään pahvilappuja ja lippuja sinne. Sen kummemmin. Siinä näkyy tievot. No se eränumero, ei kun vastaa kuitin viimeiset numerot, päivämäärä. Oliko se purkupäivämäärä, milloin se on niin tehty se lappu, keltainen lappu. Virkkes orderi, eli eränumero ja myyjän nimi ja ennakkomotit, mitä laitetaan siihen. Niin semmonen tosiaan niitota siihen pinon pää. Joo, ei mulla nyt oikein muuta. Mulla siinä on muutamia hyviä semmosia. Vähän muuta maisema-ajelupätkää on, saattaa olla siinä, mitä äkkiä siellä asiaa. Pientä löytyy vielä sieltä. Niin. Pitää niistä katella joskus semmonen mukava. Pannaan nyt tämmönen pikku muistelu. Muistelu on video. Katsotaanko on. Lumiin nykässyt vähän ränniä. Joutuu vähän remonttihommi. Tämä se on semmonen kinos, kun se on tuota pohjoispuolella tallaa täällä. Nythän kello on jo. Onko se 11? 11. Lumivalli on tuossa. Keskipäivän aurinko paistaa tuolta. Niin ei paista kuin aamupäivän aurinko tuohon. Se on. Se oli eka talvena kun asun tässä, niin se ensimmäinen kesä silloin. Minä en muista, olikohan ne peräti kesäkuun alkupäiviä, kun se vielä oli tuo lumikasatus. Minäpä laitan tuommoisen muisteluvideon, niin menkää katsomaan muuten Red Bull TV:stä, niin Driftmasterin kaavioajot alkaa nyt, olisikohan pari tuntia. Siellä on 3 suomalaista on ajamassa kaaviota. Pöytänlaakson Juha on ja sitten on Heinosen Lauri ja Rintasen Juha on. Pöytälaakso oliko se toisessa hiitissä. Niin, menkääpä katsomaan. Mielenkiintoista katsottua.